lähdet matkaan? No ihan siinä mielessä, että mä en ole varma, että onko Anne-Mari mukana, että mä kuulin, että Anne-Mari on sairaana, että sitten todennäköisesti mä lähden hakemaan voittoa, mutta se voi olla nyt sitten helpommassa, että jos Anne-Mari ei ole paikalla, niin... Sumeasti, paljonko tänään kuluu aikaa kympillä? No minä en osaa ihan varmasti sanoa, kato kun siellä ei ole mitään vastusta, kun ei ole sarjaa mulle. Niin, mutta mulla on tarkoitus vain nyt tämä se Seppo Huhta. Niin. Pitäisi yrittää se päihittää, muuta ei ole. Mutta sanottaa 4-20 kilometriä kohti. Kilpailussa on mukana se... Alussa pikkasen voimia matkan loppuosaa varten, koska se on varmasti rankeampi kuin tämä alku. Mukana eturivin juoksijoita, niin kuin kaikki tiedämme, Harri Hänninen. Mikä vauhti riittää tänään Pasi Mattilalle? No Pasi Mattilalle riittää semmoinen vähän reilu, pikkusen alle 3 minuutin vauhti, uskoisin näin, mutta siellä on todennäköisesti kovempia miehiä mukana kuin Mattila. Mitä on Mattila? Riittääkö tämmöinen 3 minuuttia kilometrin vauhti tänään? Ei missään nimessä. Tämä tapahtuma on osa MTV Oyn 40-vuotisjuhlatapahtumia. Ja mikä? 40-vuotisjuhlajuoksu. Pihasta kaarretaan reitille ja... Kuten ennakkoon arveltiin, niin kärjessä tulee numero 4, Ville Hautala. Ja etukäteen kovimmat nimet seuraavat siinä aivan peesissä. Harri Hänninen on siirtynyt nyt kärkeen. Hautala Hänninen, kun matka on taitettu 500 metriä. Ja kilometrin kohdalla kärjessä ovat edelleen samat nimet. Ville Hautala, Harri Hänninen ja naisten sarjaa johtaa tällä hetkellä Päivi Tikkanen. Kärjellä ei ole aikaa morjesteluun, mutta kuntoilijoilla sitä tuntuu olevan. Äidille. Näin kilpailun kärki on saapumassa noin 3 kilometrin kohdalle. Siinä on tuommoinen 7-8 miehen kärkijoukko. Ja mustaa miestä kärjessä Francis Kipto Keniasta numero 9 ja numero 8. Paul Matvanga Keniasta ovat kärjessä. Sitten Ville Hautala, Harri Hänninen. Ja sitten on eroa syntynyt jo muutama 100 metriä, kun tulee... Viipurin urheilijoiden Juha Korhonen, numero 12. Hänen perässään Yrjö Pesonen, maratonri Pesonen. Naisten sarjan ensimmäinen juoksija on tulossa myöskin, ja se on kukas muu, Päivi Tikkanen. Päivi Tikkasen numero 50. Ja hänen edellään numero 3, Raimo Manninen. Hyvä Päivi! Kärki laskettelee 6 kilometrin kohdalle, ja Harri Hänninen, Ville Hautala... ovat karanneet muilta noin 20-30 metriä. Tällä hetkellä näyttää myös siltä, että yhdelle ennakkosuosikeista Visa Ortenvuorilla alkaa jalka painaa. Ja naisten sarjan kärjessä Päivi Tikkanen. Edelleen. Toiseksi kiireisin nainen tässä vaiheessa on Mariana Lahti-Koskinen. 7 kilometrin kohdalla tulee sitten ratkaisu. Harri Hännisen jalka nousee rytmikkäästi ja Ville Hautalan on aika antaa periksi. Taistelupari Seppo Huhta, Unto Oinonen, tasoissa ollaan vielä. Päivi! 50 metriä Ville Hautala hiilostaa Hännistä, mutta Hännisen askel on erittäin hyvän näköinen, kevyen näköinen, rullaa hyvin, tosin hyvin rullaa Hautalallakin, mutta ero pysyy samana. Let's go.
Ja kilpasarjan voittajana maaliin Harri Hänninen. Luottaa 30 minuuttia 30 sekuntia. Melonen on seuraava, huudetaan tuolla. Ville Hautala joutuu antamaan lopulta periksi 14 sekuntia. Tuli toiseksi. Mikä aukase? Ei ollut kuin parikymmentä metriä eroa. Seuraavana numero 8, Paul Wongo. Kenian Paul Wongo ja Pasi Mattila sijoille 3 ja 4. Vielä. Miltä matka maistuu? Kiitos. Matka maistui hyvältä kilpailulta. Täytyy sanoa, että reitti oli hyvin tasaisen vaativa ja se oli paljon mäkiä. Ja totani, Ville piinas kyllä ihan loppuun asti, että oli kyllä kiva kilpailu kotimaassa juostu näin hyvä tason. No meidän nyppäsi siellä pisimmässä nousussa Pirkkolassa ja päästiin mäen päälle ja Harri kasirotti ja sanoi Harille, että pannaan vuorovetoa ja Harri meni kärkeen ja jätti. Numerolla 3, Raimo Manen, MTV3. Väestösarjan voittaja, ja aivan oikein, sieltä tuli numero 50. Päivi, onneksi olkoon naistensarjan voitto. Miltä matka maistui? No sinne Maunulan mäkeen maistui ihan hyvälle, mutta sen jälkeen kyllä ne 2-3 viimeistä kilsaa, niin oli kyllä tosi rankkaa. Naistensarjan toisena maaliin ehti Marjaana Lahti-Koskinen. Ja taistelupari Huhta Oinonen. Parista on tullut matkan varrella poika pari. Niin, kun ennen kisaa tässä Unto sanoi, että tavoitteena voittaa ankkuri Huhta, mutta näytti vähän, että olisiko tämä mennyt sopupelin puolelle tänään. No kyllä se pikkusen kai tulla lopussa sitten sotatti, että mitäs tässä kuule. Mitäs tässä? Mutta kyllä tämä kisa oli kokonaisuudessa, mutta sitten ihan lopussa sovittiin, että mennään yhtä aikaa. Oliko näin Seppo? Kyllä, mutta rahastahan tässä juostiin, tosin me ei päästy palkinnoille, mutta 4-15 kilometriä aika kyllä. Kaiken kaikki olette tyytyväisiä vauhtiin ja kilpailuun muutenkin. On kyllä, ehdottomasti. Jos nousi komeasti jalka Unto Oinosella, niin samaa voi sanoa kilpailun nuorimmasta osanottajasta 12-vuotiaasta Isabel Tifosta. Juoksu maistuu? Tunti ja 56 sekuntia. Oletteko tyytyväisiä aikaan ja matkaan, reittiin ennen kaikkea? Ihana sunnuntaihölkkä oli semmoinen rauhallinen. Vähän olisi aurinko paistanut, se oli ihan täydellinen, mutta pikkasen joutui kantaa vaimoon reppuseen matkalla. Mutta syönyt liikaa pullaa eikä harjoitellut tarpeen. Eikö ylämäkiä? Munkki ja makkaraa on hyvää. Pikkanen, Vihmoinen-urheilija, 36.17. Kolmas, Paul Wongo, Kenia. Toisena, Ville Hautala, Lahden ahkera, 31.18. Kiitos. Ja kilpasarjan ykkönen, Harri Hänninen, Pakilan Visa, 31.04. Kiitos. Oi, Harri oli. Kaikki. Mut suomineitonasi kiertämään, olin onnesta mä ymmälläin. Yksi vuotta. Yhdysvalloista takaisin Suomen muuttanut.